niin, ja ennakko viikonlopun peliin vastassa Rantaperkiön isku. Perinteikäs suuri lentopallon mahtiseura. Mitäs mietteitä herättää vastustaja Ville Tuessa? No siellä niin kuin he sanovat, että ollaan mukaan pikkuveljiä, niin lähdetään sitä tilannetta haastamaan, että meillä on hyvä niskalenkki nyt viime ottelusta tähän asetelmaan, että semmoinen mielipide. Kyllä. Mitäs Arttu Lehtimäki, mitä jäi mieleen tuosta edellisestä runkosarjaottelusta täällä Hakkarissa iskualassa? Sanotaanko näin, että ihan jees peli meiltä, mutta jännityksellä jään odottamaan sitä, että kun siellä on sarjan paras torjuja passareista, että vetääkö Rumpunen taas kerran siellä lintulatorjuntaan. Sitä jää hän katsomaan. Meillä on tuolta Pyynikiltä vieraspeleissä niin pitkä tappioputki alla, 3 peliä putkea hävitty siellä. Simolla on meidän joukkoista eniten kokemusta tuolla Pyynikillä häviämisestä, niin mitä olet niistä peleistä oppinut? No äärimmäisen raskasta. Ihan sama, millä puolen joukkuetta jos siellä häviää, niin ei tunnu hyvältä. Oli kotijoukkueen paidassa tai vierasjoukkueen paidassa, niin ei ole hyvä. Ville tuki, niin että kun olemme hävinneet ikinä Pyynikillä, niin mitä meinaat meidän joukkueelle sanoa tuossa lauantaina ennen peliä, että lähdetään tätä sun kokemusta sinä hyödyntämään? No joo, toi on kyllä totta, että yhtä meidän yleispelaajaa lainaten, en ole koskaan hävinnyt Pyynikille, että semmoinen, ainakaan niinku sarjapeliä, mutta semmoista vaan, että ihan rauhassa, oma tekeminen riittää kyllä, että hyvällä syötöllä ja hyvällä hyökkäyspelillä, niin ollaan vahvoilla. Kyllä, juurikin näin. Isku on aika paljon tänä vuonna pyörittänyt kokoonpanoa. Mitä Simo ottaa? Onko sulla mitään kommentoitavaa sitä pelotuksesta? No siis on kyllä sen verran Iskun pelejä on seurannut ja pakko myöntää, että niillä on kyllä ykkössarjan ehkä laajin materiaali ja sen huomaa myös valmentajan peluutuksesta, kun siellä on kuitenkin sarjan ylivoimaisesti paras libero heittää passia, niin siellä niinku mies kun mies käy pelipaikalla. Ja toinen mainittava asia on, niin kannattaa pelissä jos jotakin seurata, niin Jukka Katilan takakentän pelaamista. Se, miten mies tulee syötön jälkeen ottaa oman paikan takakentällä, sitä kannattaa seurata ja ottaa oppia. Kiitos.